Vuonna 2010 Elonkerjuun viimeisen keikan jälkeen yhtye katosi mystisesti. Vuosi katoamisen jälkeen alkoi tapahtua. Mitäs pönde? Miltäs se lomailu on maistunut? No ei tainnut kauhean kiva olla. Niin aina. Mutta jotta saada teille riemu rintaan ja mulle ja Misselle hillot massi, niin laittakas nimenne tohon soppariin, niin päässä asioista eteenpäin. Etä pykäliä tarvitse niin lukea siinä kauan. Kiva käsiala sulla se. Mulla on itellä ihan hirvettä harakan varpaita. Noin. Ei muuta kuin... Kyllä kuulkaa on kiva olla nöyrä. On tässä kyllä varjopuolia. Ai niin kuin mitä? No en aivan heti tuu mitään mieleen. Niin aina kullannut, mutta mulla olisi yksi snadekyssäri. Et kukas teistä pöndestä laulaa eli sjungaa? Mitä? Just. Pistä poikki. Ei toi valkoinen logo ei toimi, se ei myy. Se pitää olla musta. Joo, laita musta. Ja on se tietenkin aika synkkää. Ota se valkoinen takas, se on. Mennään sillä.